peukea, Pysi kirjoittaa ulkoa Gulloa. Kolmen koiran rintamassa karteeseen mennään ja siitä päästiin sujuvasti läpi. Johtopaikkaa pitää nyt Greatest, sen ulkopuolella Severus Snape, sitten Gullo, Sirius Black, Flocki ja Goldras. Kolmas karteesta, mahdollisella turta siltä, niin siellä tullaan Severus Snape maalissa ensimmäisenä, The Greatest toisena. Kolmas tilasta oli sitten tiukempaa kamppailua. Eli nämä koirathan kamppailivat jo viikko sitten täällä alkuerässä